Minkäslainen tilanne sinulla Aurora nyt sitten on elämässä? Mulla on vähän sellainen monenlainen tilanne. If I would die, my daughter gets automatically asylum. Don't think about that. Maybe you can find a wife here. Mitä? Jos vaikka niinku oikeesti rakastuu. 3,000, that's all I have. And you find me someone to get married to. You're fucking crazy, all of you. Bolan! On ballerina. Onko me sinusta niinku hurrikaani tai joku muu kaoottinen ilmiö? Sä oot enemmänkin niinku kiskoilla kulkeva liekinheiti. Mä sä vaan momentum säilös. Kunnon ihmistä haluaa rakastaa. Ja sanoo kultsi. Yö. On semmonen piirakka, kun on vittukin. Tuota ei käännä. Elää käännä.